No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa totuusetsivä on täällä ja tämä video on hyvästi viikset video. Te heitetään nyt vaan täällä freestyleen niin. On totuusetsivä tietenkin vegaani. Viikset ovat kadonneet ja parta on kadonnut. Ja teikäläinen se on narkomaani, ehkä favelaani, tässä on vitamiini. Ja mä näytän ihan apinalta. Viikset ovat kadonneet, parta on kadonnut. Eli mistä mä nyt sain päähäni, että seivotaan nyt nämä viikset pois. Feather Razor Blades. Meikä lukee tästä tällaista kirjaa tällä hetkellä. Originaaleja gangstereita kehittämässä räppejä. Eli mistä mä nyt sain päähäni, että seivotaan nyt nämä viikset pois. No, mulle kävi sellainen pieni onnettomuus tossa. Siin on noit nimiä, joten nyt on aika kirja, hei sitä kaistaa. Meikäläinen tuli vaan tästä vastuusta laistaa. Ehkä jotain kananmunaa munakasta paistaa. Sen jälkeen aurinkoa, kun taivaan taas loistaa. Niin meikä sen sieltäkin vaan ala sampuu niin, kun olisin mä yhden miehen joku hito orkesteri. Ja tämän onnettomuuden seurauksena mä en ole tällä hetkellä ihan täysin toimintakykyinen. Meinaa sitä niin, että meikä laset niipi vaan, jotka on mun kutsin käsilaukus, pistoli ja paukkurauta. Utsii messis niin, vie ses kutsiin vaan, ja siellä tapaa jotain vaaleen punast rutsii sitä alasiin paneskelemaan. Ja tästä mulle tuli mieleen, että ehkä me voitaisinkin aloittaa nyt puhtaalta pöydältä. Sen jälkeen joku heittää sieltä kommenttiin vaan niin, että totuusetsivä on kyllä aika mulla talettiin. Mulla on tässä tällainen ja maalaus, sano vaan, että ja tämän maalauksen tarina kuuluu näin. Tai kohta näin. Ollaan kaivamassa esiin jotain stilettiin, hei my nigani, ja sitten poltettiin. Jos ette tiennyt tätä, niin Buddha kannusti hänen seuraajiaan ajamaan viikset ja parran pois. Joten mainiga niin, jossain kampulassa taas meni huntit, kun vaan poltettiin ne hemmetist tyydit pluntit. Ja jotkut buddhalaiset munkit jopa ajaa niitten kulmakarvat pois. Joten älkää nyt helvetti viettäkö kaikkia päiviä vaan sisällä, jos olette kykeneviä menemään sinne ulos. Eikä tarvi meikän kanssa alkaa mitään räppimatsaa, kun meikäläinen jatsaa, meinaa sitä sutsisatsaa, niin kuin jotain hemmeti lastenlauluun vaan. On aika täältä alkaa niitä riimei paukuttaa. Miten me voidaan ottaa irti kaikki niistä rajoituksista, joita me tällä hetkellä elämässämme kohdataan? Meillä valaistukset vaan, tää tietty kunnossa, ja sulla on vittu vaan jotain myrkkyä pullossa. Meikä sanoo, että kato tota maalausta, noita värejä. Mun nimi on tietty totuusetsivä. Feather Razor Blades. Vanhanaikaisia partateriä. Lopputuloksen näette tässä videolla. Siinä on meikä hattui, niithän löytyy mä. YK-kone vie, tuo takaa on vielä useampi. Niin mä tosiaan luen tässä tällä hetkellä tämmöstä kirjaa kuin Original Gangstars. Ja tässä kirjassa kerrotaan siitä, että nämä originaalit gangsteriräppärit, niin ainakin Eazy-E oli, tiedättekö te, huumedealeri, dealas crack. Sä alat meidän vaatekaappiin tietty kuijottaa, niin alkaa hirvittää, kun tajuu, että tuolla on ainakin 5000 euroa rahaa. Crack cocaine, ennen kuin siitä tuli räppäri. Monikin näistä vitu räppäreistä oli ihan hirveet nussimaa. Mut sulla on vaan niin vitusta mahaa, et sä taju niin. Sä vaan pitäydyt niin Adidaksen vitu lenkkariin. Setkä tulisikin tällaisessa muotigeimismään. Taju sitä, mitä seurauksia tää pitää sisällään. Ne vaan pisti naisia vaan paksuks vaan tosta noin. Se oli niille kuin jotain vitu peliä. Ja sit joku täällä joutui siitä vaikeuksiin ja joutui maksaa jotain elatuksia. Kun pitää tätä hattua, alkaa aivot toimii niinku rasvattuu. Mulla on kans tällasii totuusetsivä penaaleit. Jos teillä on tarpeeks rahaa, niin te voitte saada tällasen kiitellenne. Rahaa saa ja hevosel pääsee. Nyt on aika lähtee etsiä parempii killuttimii tohon ranteeseen ja laittaa sitä glitteriä siihen vanteeseen. Meikä täältä heittämässä sitä hito bling blingiä ranteeseen.
Vanteeseen. Sen jälkeen Vanteeseen. Pyörittää sit spinneriä. Niin kuin jotain hiileriä. No tulee vastaan huumedealeriä. Tsekkaa näitä Vanteita. Meikän naisen lanteita. Ja kun mä pistän sitä seuraavaa lainia täältä tulemaan, niin ei tarvi kyseenalaistaa meikä freestyle-räppäri unelmaa. Tää alkaa mun fanien pudeja ratsaamaan. Seuraavaksi mä haluan suositella teille tuotetta, jota mä oikeesti käytän. Teille tällaisen paketin seuraavaksi tästä näytän. Feather Razor Blades. Tehty Japanissa. Lopputuloksen näette siinä. Täydellistä.